Tässä silityslaudassa on leveä silitysalue ja se sopii erinomaisesti usein toistuvaan käyttöön höyrysilitysraudalla. Silityslauta on laadultaan erinomainen ja sillä onkin 10 vuoden takuu. Silityslauta on erittäin tukeva ja siinä on tavallista suurempi metallinen teline höyrysilitysraudalle. Telineeseen sopivat niin vakiokokoiset höyrysilitysraudat kuin tavallisetkin silitysraudat. Puuvilla päällisessä on joustava vanukerros ja päällinen on tehty pysymään tiukasti omalla paikallaan. Fiksussa silityslaudassa on turvalukitus, joka varmistaa, ettei lauta taitu vahingossa kasaan. Tämä ominaisuus on erityisen tärkeä, jos taloudessa on pieniä lapsia. Myös rungon lukko estää silityslautaa taittumasta auki tahattomasti. Höyryä läpäisevän silitystason mitat ovat 124x38 cm. Työskentelykorkeuden voi säätää 7 eri korkeuteen 75 ja 98 sentin välille. Saatavilla on myös täydellisen kokoisia ja erittäin tyylikkäitä vaihtopäällisiä.